Tervetuloa Kokin Kantabaariin. Meillä vieraana tänään kaksi artistia ja miten nyt se oman elämänsä artisti? Sinni Sabotage ja Seksikäs Suklaa. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Hei, eikö sulla huomenna synttärit? On, mistä tiesit? No mitä, ei se nyt mikään valtion salaisuus oo. Joo, mulla on huomenna sitten. Niin, paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan. Kiitos. 32, joo. 32, mitä sä olet viettää? Herra Jumala, sulla on nyt 30 just vasta. No kaksi vuotta. Kyllä, kaksi vuotta sitten. No, rajut 30. Se oli viime viikolla, siis niinku sit on tuntuu, että... Joo, mut siis joo, 32 joo. Mitä sä olet tehdä? Tekis mieli niinku jotain tämmöstä niinku... kylpylää, tiedätkö sä, hyvää. Rentouttavaa. Me ollaan vanhoja, kato, me niin halutaan rentoutua vaan. Nyt ei pysty noin 30, ne kesti viikon. Niin Jesus. Joo, se oli aika raju, niin nyt on sillä, että mä haluan ottaa vähän easy chillausta ja sitten ehkä käsikirjoittaa tai jotain kivaa, tiedätkö, jotain semmoista niin kulinaarista juttu. Kulinaarista juttu. Mä olin just Espanjassa pitkän viikonlopun äijien kanssa golfreissulla. Ai, joo, Niin kyllä mun pitää sanoa, että se riitti se 3 päivää. Tiedätkö, kyllä se niinku oikeasti. Mä oon nykyään siis niinku kakkonenkin on jo tosi haastava niin mulle, että mä mietin, että venän silleen niinku räjähtävästi ykkösen. Niin. Se on mun niinku tää... 100% niinku... ja sit on silleen niin. Sängyssä se ja sit just häntäkoipien niin. välissä kotiin 3 päiväksi turpakiin. Niin on, niin. Mitkä on crazyimmät syntymäpäivät, mitä te olette pitänyt? Sini? Kreiseimmät. Mulla ei ole, kyllä mun on pakko myöntää, että mua on aina pelottanut vähän juhlia syntymäpäiviä, koska sit jotenkin, että jos sä laitat liikaa siihen sellaista niin kuin panostusta, niin sit jos se ei meekään niin kuin sä haluut, niin se on ihan hirveä pettymys. Se on vähän kuin uusi vuosi. Mä en suunnittele ikinä uusia vuosia. Mä vaan tyyli on, no nytkin mä olin himassa, silleen niin kuin, että jos sitä alkaa suunnittelee, niin sit sen tulee hirveät paineet. Mulla on vähän, tiedätkö, syntymäpäivissä vähän niin kuin sama. Mut nytkin kun me ollaan kummatkin kaloja. Mäkin on kala, hei. Oot säkin kalat? No. 3 kalaa täällä. Eli sullakin on synttärit on? No mulla oli just vähän aikaa sitten. No mulla oli 5.3. Mikä sulla oli? 22.2. No niin, kato. Kolme fisua täällä. Kolme big fish. Ai, joo. Hei. Wow, täällä on kala gang. Niin. Tää on kala gang. Mä oon 87, oot sä 86? Mä oon 86, joo. Niin just, no niin. Miten sä viet sun 30? Siis oltiin Madonnassa syömässä hyvin ja se oli, mulla oikein sydän pakahtui, kun mä tulin sieltä kotiin, kun mulla oli niin ihana ilta ja se oli vaan just, me varattiin pöytä ja mentiin syömään ja juomaan hyvin ja sit mä menin kotiin ja mulla... Vitsi, että oli jotenkin ihana fiilis. Vau, wow. Aika kevyet kyllä. Mm. Aika kevyet, no äijä vetän viikon. Niin, no, mutta siis, tiiäks, on laaja friendiporukka, niin halusin nähdä kaikki. Niin. Oli saanut vielä silloin passi, niin se oli niinku pari päivää ennen, niin siinä niinku nähtiin naapureet, nähtiin vanhoja frendejä Kontulasta, nähtiin. Mm. Siis se oli niinku jotain frendejä. Juhlaviikot. Niin. Juhlaviikko, joo, mutta nyt mitä vanhemmaksi tulee, niin ei jaksa nähdä kaikki, tiiäks, ei ole aikaa. Niin, aivan. Mulla oli Ruotsin risteily. Mä päätin, mä halusin hostaa jotain mun ystäville. Mä en tiennyt mitä ja mä mietin kaikki päässä, niin kuin vitsi on joku iso yökerho ja sitten siellä kaikkea, tietsä, bla bla. Mut sit se on se, hei, Ruotsin risteilys, kuka ei pääse pakoon? Se on totta, mutta siellä juhlitaan, halusit tai et. Just näin, niin se oli jopa silleen niin kuin, jotenkin nostalgisesti ihan mageeta vetää siellä. Mut toi on kyllä siistiä, että niin kuin, se on tosi järjestää, kun sit kun lähtee friendien kanssa synttäreiden jälkeen jonnekin, niin aina jengi katoo. Niinhän se on. No, mä joku soittaa, hei mä menen tonne ja yksi kaveri on tuolle. Sitten se niinku bileet vaan lähtee. Sen takia niinku hyvä varaa paikka. Niin. Mä oon nyt mun serkku synttärin. Serkku täytti vuosi, niin kuka ei päässyt mihinkään. Se oli yksityistilaisuus. Luki tuovet. Oli niin siisti. No seksikammio. Seksikammio. Nyt ehkä serkun. Ei. Minä serkumpi, se herkumpi. Niin. Kammio. Mikä tarkoittaa kammio? Kammio on siis semmonen, miten sä selit kammio? Se on sellainen tyrmä, luola. Dungeon. Aaaa. Semmonen maan alla, joku semmonen, mihin ei... Kellari, mihin ei varo. Ei näe. Niin, peruskalliobaari, yleensä ne on semmoinen. No semmonen. Semmonen, ei pääse mihinkään. Jos teillä olisi pirummoinen kartano. Niin kuin sellainen kunnon, tietysti sellainen Iso-Britannia-mainen hovikartano. Mm. Niin mitä teillä olisi siellä sellaista sniikkiä? Mitä kaikkea se, mitä siellä kuvitelkaa? Onks mulla olisi sellainen puuhasteluhuone, mutta se ei ole kyllä kauhean sniikki siis ehkä. Mitä puuhastelu? Siis siellä voi puuhastella mitä vaan. Siis tarkoitatko niinku puutöitä vai niinku käsitöitä? Käsitöitä tietysti. Ja puutöitä myös niinku halutessaan. Niin. Niin, kyllä siellä pitää joku tyrmä olla, joka menee sellaisen kirjaston läpi. Joo, ehdottomasti salatietä. Mä varmaan halusin jonkun tämmöisen, niin kuin, mä olisin katsoa joku Jackie Chan, oli semmoinen niin kuin pieni kämppä siinä keskellä Kiinaa. Niin joo, mä näin. Sitten sä oot nähnyt sen, niin mä olen semmoisen niin kuin myös salahuone, mutta joku tämmöinen niin kuin striimihuone, mistä niin kukaan ei näkisi. Mm.
voi he, niin kuin kaikki, että kaikki löytyy VR-huone. Virtual reality vai niin kuin valtion rautatie? Ei, virtuaalireality. Joo. Joo, että siellä olisi niin kuin VR-lasit, siis voit, kun siellä voi kävellä kaikkien talojen katon päälle ja näin, niin siellä olisi semmoinen dungeon, niin sä voisit mennä siellä ihan mihin vaan. Vaikka mä en tavallaan kyllä haluaisi, koska jos mä saisin ison kartanon, niin mä olisin kyllä siellä, en mä haluaisi sieltä pois. Niin se olisi kyllä aika raskas, jos se on liian iso kämpä, mä aina miettin, että niin se on, halo. Se on vähän kuumottavaa, että sieltä pitäisi olla vähän enemmän jengiä. Kyllä se pitää myös olla sellainen hovimestari, semmoinen tyyppi, joka auttaa. Ehdottomasti, semmoinen, joka kuupahtaa ihan hetkenä, minä hyvä. Niin on, ja sitten siellä pitää olla siellä portilla, pitää olla sellainen vanha kunnon portinvartija äijä, joka ei oikein paljon puhu, joo, mutta sä voit luottaa siihen, että joo, se tulee aina haulikolle just sun tarve. Näin. Mietin sitä, että sä asuisit, että jos sulla olisi iso kartta, sulla on koko ajan jengissä, että kun mä oon tottunut Suomessa olemaan yksin väliin, se yksi oleminen on kiva. Niin mä aina mietin, just eilen mä katsoin tota semmonen striima joku Kaisen, niin koko ajan jengi sen ympärillä. Mä mietin, eikö se seko jossain vaiheessa? Mutta eikö sulla ole se, varmasti Angolassa ja mullakin Kreikassa, niin eikö se ole sellainen juttu, että on ihana, kun on ihmisiä ympärillä? Oli, mutta on se. Ootko niinku, oot suomalaistunut niin paljon, että sä oot tykkäät? Kyllä mä oon sillä, että niinku, on kiva, niinku, siis mä voin sanoa, vaikka niinku, menis uloskin, oli synttäri tossa, niinku serkusynttäri. Oli ihan kiva nähdä jengi, mutta kun tulee himoinen. Se on aivan täysin. Sitten kun on ne pari raskat, niin anna mä sanon, anna mä sanon. Joo, tyyli vetää kierarit siihen. Joo, wet willy siihen. Kormaa sillä, että juttu riittää. Mäkin on kova puhu, mutta jumalauta, aina ei jaksa. Joo. Ei se ole ihan totta. Nykyään on vähän sellaiselle sosiaaliselle kanssakäymisellekin on sellainen limi. Tiedät, niin kun menee vähän niin kuin semmoinen saldoraja kiinni. Joo. Ja yökynä on mulle vaikeaa. Joo. Kyllä mä haluun omassa sängyssä. Mulla on sama. Siis mä, niin kuin, mä mieluusti ajan vähän pidemmältäkin, tiedät, se kotiin nukkumaan. Mä nykyään syyhykin, niin se on hyvä olla himassa, että niin kuin. Syyhy. Onko se punkki? Se punkki. Se syyhy, joo, sehän on agendas nyt. Se on, kaikki puhuu syyhystä. Miksi sä puhuit siitä? Mutta alkoi kutittaa äsken, en mä tiedä. Älä nyt vittua tänne syyhyyteen kotiin kantabaariin. Ei, mut siis oikeesti me puhuttiin mun friendin kanssa vähän aikaa, kun mä olin Tampereella keikalla. Niin sit mä olin sillä uskossa, että mä menen hotelliin nukkuun, tiiäks? Niin, kun se mun on mun friendi oli näin, broidi, semisti tälleen näin. Mä oon vähän kutittanut viime aikoina. Oh, mä viitin sanoa hotellista, mä oon sillä mitä. Ja mun toinen friendi sai just vähän aika sitten. Mulla on kanssa Kyle friendillä ollut kerran. Siitä on kyllä jo vuosi pari aikaa, mutta se oli tosi niinku huhu. Syyrä. Joo. Ja se, hän sai sen siis joltain tyypiltä. Siis sehän ei ole mikään kirppu. Mä luulin, että se on joku kirppu. Mäkin luulin. Eliö sun joka menee ihon alle. Ja sit sä näet ne sen reitit sun ihon alle. Mä oon kerran saanut sen, mutta siis mä sain juhannuksena jo tota. Mistä? 5 vuotta sitten. Lähti friendien kanssa juhannuksen. Sitten tota, tietysti kun juhannuksen kaikki tekee sen, että jokainen maksaa puoliksi jonkun mökki. Sitten totta kai mäkin maksoin. Mm. Ja sit mä kysyin, missä mä nukun. Sä joo, sä nukut tuolla ylhäällä. Vähän niin kuin semmoinen, missä ehtää kamat. Vintissä joo. Pienessä vinttiin siellä nukuin, niin ei mitään, tuun himaa sieltä. Ei kutittanut vielä, menee 4 kuukautta. Sitten mä jossain vaiheessa, että nyt niinku. Vittu, se syyhy on rakentanut sivilisaatio. Siis siinä oli oma junareitti, joo, mun kroppa. Siellä ne hengali, ei maksanut vuokraa tai mitään. Sitten niinku, alkoi kutissa ja sit mun piti se iho juttu laittaa. Mitä siinä pitää laittaa? Jotain iho? Joo, kaikki vaatteet mä laitan semmoisen pussiin. Joo, tyyli tuikkaat tulee kaikki. Joo, niin sit mä laitan sitä hevossalvaa, vittu, en mä tiedä mikä se oli. Yhsaakeli. Mutta siis ei se kiva ollut. Nyt tää koputtaa puuta, mä en halua. Niin, no, jumalauta, että sä tuot syyhyn tänne kantabaariin. Ei, ei. Joo, se, koko ylellä. Ois se legendaarista, hei. No ois se jo tarinaa, joo. Muistakaa. Mutta siis kyllä jollain viidelle on aina se. Tää hitto, hei. One for the family. One for the family, kyllä. Mutta siis onks lute eri juttu kuin. On. Se on sitten se on niinku semmoinen, se mikä on niinku just näin okay. Niinku petivaatteissa. Ja se on sellainen kirppumainen jotenkin, että se mun mielestä se ihan niinku näkee, niin kuin että kun se okay. Vilisee. Niin näin mutta ei ole muita enää. No on aika paljon muitakin olentoja kyllä varmasti, mutta en mä tiedä, jos kaikki puhuu syyhystä nyt. Se on nyt joku juttu, trendaa. Sitten on satiaisia. No ei kyllä ole vuojan kiitos ollut kaikki kysymys. No mitä? Pysyks sä useastikin täältä olla? Se on mun kantavaari vakiopatteristossa. Niin se on käynyt jengi terveyshistoriaa läpi täällä. Mut kysymys on se, missä tiedät, että onko se syy vai satiainen? Onko se satiainen on vain niinku tietyllä alueella sitten? Eikö satiainen ole siellä häpyalueella? Näin mä oon kuvitellut, että se on siellä karvotuksessa elävä kirppu. Jesus! Voitko se asua myös tukassa? En mä tiedä, mutta se on täi. Onko se sama eläin, mutta se on vaan niinku riippuen, missä maanosassa se asuu, niin sitä kutsutaan eri termillä.
En mä tiedä. Ja sit jos menee niinku, jos on pyllykarvoissa, niin onko se sit niinku eri... Joo, ihan eri kaveri. Eri kaveri. Joo, ihan eri kaveri sit se. Tää kutittamisjuttu. Varaa iholääkärillä aikaa. Extra. Varaa koko Ylelle. Ylelle. Joo, mutta toivottavasti kukaan meistä ei saa, mutta siis... No toivotaan. Toivotaan tosi paljon. Meillähän on, sähän on toista kertaa täällä Kantabaarin. Niin on, Viki, niin koska on. Sä olit siinä TV-versiossa ensin. Joo, oli hauska. Ei, se oli hauska. Oli hauska. Tuli sä ihmettelit, kun mä pyyhin mun pyllyn etupuolelta, sä olit vaan niin kuin... Kyllä, mä en vieläkään tajusta, miten niin kuin kaikki ne dudesit menee edestä. Mitkä dudesit? Siis kakat vai? Joo. Paska. Eikä mene, ootko sä kokeillut? Se persissat jääne. Niin. Sini, sä et voi varmaan tehdä sitä, koska sulla on siellä niinku toinen holetsu, mikä tulee varmaan, jos sä teet niin. Mutta tota, näin mä oletan. Mutta niinku miehenä, siis mestat vaan käteen siinä toisella kädellä ja toisella sä pyyhkäiset, niin se on paljon puhtaampi sen jälkeen. Ei tule jarru jälkiin. Mä oon sanonut, että niinku, kyllä se pesu on se juttu. Että niinku, no onhan se nyt paras, mutta ei aina ole mahdollista. Kyllä niinku saarellakin tuli pari kertaa veteen heitetty. Siis niin sähän menit mereen selviytyä, sä menit mereen kakalle. No siis. Ja sit se kiellettiin meiltä sen jälkeen, koska se... Mut hei. Se muuttui saakeliin sellaiseksi... Mut siis kuuntele. Muta läjäksi se koko ranta. Huuhuu. Se oli... on vaan sanotaan sellainen russi. Siis kelaa, kun me yritetään siinä vähän lilluun veren, sitäkin siinä on... Vikin niinku saakeli sellainen floatteri tulee siis siitä. Kanootti. Joo, se on ruskea kanootti vaan. Terve, terve. Siinä oli muu. Syyhy raidaa sitä kanootti. Se oli muutaman kertaa, etteikö sillä kun mietin, etteikö. Mä aina tiedän, että mä peseen. Yhtäkkiä niinku on sillä, että hei, käy paperinka. Mä menin sinne. Tuli vertaa saatana. Joutui pyyhkimään. Tämä oli pakko hyppää sinne veteen. Onko hyvät aiheet, Sini? Tässä en mä sanota. No, mutta oothan säkin ollut viidakossa ja mikä se on julkis, päästäkö minut pois? Joo, mä olin siellä. Meillä oli bajamajat siellä. Eikä ollut mitään luksusta. Joo, oli. Wow. Kenen jälkeen oli niin kuin ikävintä mennä bajamajaan? Meillä oli miehet ja naiset erikseen. Joo, meillä oli miehillä oma ja naisilla oma. Ja täytyy nyt, siellä oli kyllä niin hirveetä, kun sä olit siellä, kun se, ne bajamajat oli laittu keskelle viidakkoa ilman mitään, niin kuin, että sä joudut oikeasti kävelemään sinne viidakon keskelle niin kuin sinne bajamajaan, niin siis se oli jotain niin kuumottavaa hommaa, että ei siinä kauheasti herännyt kyllä haistelee. Ja lähdit sä yöllä ikinä vessaan? Siis yöllä sitten, me yleensä sitten yöllä, no en, sinne yläkertaan mä en lähtenyt, mutta sitten meillä oli niin kuin me yläkerta. Käytiin. Niin kuin, viidakon yläkerta. Oliko teille kämpät? Ei, meillä oli vaan sängyt. Tai semmoiset, no ei se sänky ollut, se oli kehikko, missä oli kangas. Ulkona? Ulkona, joo. Ei ole paha. Joo, siis ihan mun mielestä, ja sitten meillä oli hyttysverkotus, siellä oli noita, onko se, niin kuin siellä oli sitä malariaa niin paljon, niin meillä oli sitten ne hyttysverkot kanssa. Malarialääket on kyllä, ne on kyllä jännät. Näkee ihan. Joo. Mäkin näin, mä olin lohikäärme. Se oli jännä uuni, mä olin, mikä tää on? Mut meillä oli siis, meillähän Anna Hanski esimerkiksi lähti sen takia, kun siellä siis kummitteli ne Maija, onks ne, ei kun Maijat ei ole siellä, kun ne on noita. Missä päin maailmaa oli? Argentiinassa. Siis niitä, mun mielestä ne on asteekit. Ehkä ei. Liian monta vuotta siitä, mutta siis ne niin kuin kummitteli siellä öisi, että ne niin kuin juoksenteli siellä alasti ja heitteli kivillä niin kuin meitä. Mulla oli just Alma Hätönen vieraan täällä, joka on asiantuntija näistä kummitusjutuista. Onko se nähnyt vai? No emme, se on kokenut. Miten voi olla asiantuntija, jos ei ole edes nähnyt kummitusta? Ei, kun se on kokenut niin kuin kummitus, niin se on läsnäolo ja muita. Mäkin oon. Mäh? Mun yksi kaveri kiusaa mua kotona. Joo. Mutta sille ei härnää niinku kivalla. Mutta tästä mä just sille aina kysyn aasta. Miksi ne aina tekee kiusaa ja kummit? Niinku se on niinku pelottavia asioita. Miksi ne on niinku kivoja juttuja? Ei se tee pelottavia asioita, se vaan härnää mua. Mutta siis kysymys. Silleen se on silleen. Ja miten se on mahdollista, että kummitus pystyy avaamaan jonkun ikkunan tai oven, mutta sitten ne ei pysty... Laittaa kiinni sitä vai? Esim. Niinku, tiedätkö, laittaa kiinni. Tai sitten ne ei pysty, tiedätkö, niinku... Vaikka niinku halaamaan sua tai pyyhkii sun pyllyyn. Mutta kun mä mietin sitä, että ne on kummitusjutut, niin onko se silleen, että niinku, ainakin meillä päin, meidän niinku kulttuurissa on tuntuu jo niinku, toi joka päivä. Ei voi syödä kenenkään luo himas, jos sä et tunne, black magic, oh my god. Jos mä vaikka, nyt oliko se viime viikonloppu, mä näin joku ää kysyä mut niinku metros 5 euroa. Sitten niin kuin mä en halunnut antaa sen, missä katsomaan mustalla silmällä, mulla oli pakko antaa, kun mä en halunnut. Siis oliko sitten vedetty turpaa, sillä oli musta silmä? Ei, kun sillä musta silmä tarkoittaa sillä venää yöllä, tiedätkö sillä? Ai niin, sillä oli joku niinku pahalla silmä. Paha silmä, eli mäkin voin olla sillä, hei Gogi, onneksi olko jostain, mutta mä katson musta silmä, mä sillä. Ai, the evil eye. Kreikassa on evil eye. Evil eye, joo, mutta siis toi on niin kuin, mä tuntun, että joku kutsu niitä sulla, jotkut sukulaiset tai jotain, pakko olla.
Perintö. Haluatko kuulla sinin hauska juttu, mitä kävi selvitys? No. Meillä oli kilpailu, me oltiin samassa joukkueessa Vikin kanssa. Ja Viki oli yhtäkkiä vaan niinku, että mä aion ampua tohon nyt niinku noita nuola. Mikä nuoli? Mikä se oli? Black Magic? Voodoo-nuoli. Voodoo-nuoli, joo. Ja sit se teki sellaisen niinku eleen, että se laittoi niinku käden rullalle tähän ja fum, siihen vastustaa joukkueeseen. Mähän muista yhteen pelaajaa. Ja se teki niinku tällaisen vitsin, fum, veti. Ja saman tien se kaatui siellä kentällä, siinä pelissä. Se oli aivan käsittämättä. Me oltiin vaan niinku, Viki Voodoo-nuole toimii. Ja sit siitä lähti aina vaan, niinku, kun oli hätä, niin Viki Voodoo-nuoli, me huudeltiin siellä. Siis Miina Nilkka meni 360. Se oli ihan älytömin. Fum. Alkoi tapahtua asioita. Varovasti sinne nuolien kanssa. Hei, loput tästä podcastista on kuunneltavana Yle Areenassa. Laita se heti nyt hakuun ja korviin se jakso, niin jatka siitä, mihin tässä jäätiin.